Estonian Open pelattiin Valkeahopusenmäen radalla, missä oli paljon sellaista metsäpilliväylää, oli pururataa, oli ylämäkeä, oli alamäkeä, oli tuulta, oli sadetta ja oli sitten kyllä avointakin väylää. Ja siellä tarvittiin oikeastaan kaikenlaisia heittoja ja kaikenlaisia kiekkoja. Mä keskityin siellä oikeastaan, tai tarkoitus oli pelata suht varmaa ja pysyä vaan väylillä. Ja sen takia tosi suoria kiekkoja olisi ollut ihan hyvä olla ja osata heittää. Aloitan tuosta midaripuolesta. Mulla oli Prodigyn M3 ja kaksi kappaletta. Varmaan kuvasta näkyy, niin siinä on ykkönen ja kakkonen. Kuvasta aina vakauksia. Ykkönen on vähän vakaampi, kakkonen vähän alivakaampi. Käytännössä suoriin heittoihin kuitenkin semmoisia alle 100 metrisiä. Heitän molempia väkkäriä ja forea. Ja forea oikeastaan ei uskalla heittää ehkä 5, 6, 70 asti noilla. Sitten mä heitän mieluummin sitä jokeria. Ja sitten mennäänkin noille drivereihin, jos vähän pidempään pitäisi saada. Sitten mulla on M4, joka on oikein tosi alivakaa. Tällä mä heitän semmosia forelirvauksia johonkin 50 asti, jos pitää saada antsaa tai hyseflippiä tai loppuun asti antsaa pitävää. Ja samaten tietysti päkkärilläkin heitän lyhyitä lähäreitä. Sitten mulla on täällä vakaassa taskussa M1, tosi vakaa midari, niin kuin verrattuna noihin M2 ja 3, tai siis 3 ja 4, mutta ei tää silti ikään supervakaa, että en kyllä ihan hirveästi kokenut hyödylliseksi tuolla Estonian Openissa, ei tullut oikeastaan heitettyä sillä pari kolme heittoa, että sit jos tarvii heittää tuulessa tai vakaata läheriä, niin mä käytän jokeria. Se on kaksi premium tai oikeastaan, niin on varmaan premium tai onko tää toinen ehkä premium tai ultrium, en ole ihan varmaan premiumia molemmat. Vakaita, käytän pikku lähereihin forella ja päkkärillä, enimmäkseen kyllä päkkärillä. En tainnut kyllä yhtäkään väylää avata midarilla enkä putterilla, että siellä kaikki oli mulle driveriväyliä. Sitten noihin driveriin. Eli siellä oli siis semmoista lyhyttä väylää oli oikeastaan aika vähän, mutta pari väylää avasin benchillä. Mulla on punainen bench, on ylivakaa, vihreä alivakaa. Punaisella mä avasin väylät 13 ja 14. 13 päkkäri, 14 forella. Ja sitten tosi paljon lähäreitä. Tuli heitetty semmosia 60-70 metrisiä, mikä pysyy vaan väylässä ja yleensä matalia heittoja. Vihreällä pystyy heittämään semmoista ylikääntävää punaisen ostelle enemmän noihin hysseheittoihin. Oli mulla yksi tiipparikin, en kyllä heittänyt sitä muistaakseni kertaakaan. Sitten kun puhutaan suorista metsäväylistä, niin F5 olisi tietysti niin aika optimi mun kädellä. Mä pystyn heittämään tämän semmoisen 100 metriä eikä suoraan. Tosi tää ei ole mikään siis super alivakaa, vaikka se on F5, niin mun F3 on alivakaampia. En kyllä heittänyt kovin paljon, ihan pari kolme heittoa, koska oikeastaan ei sitten loppujen lopuksi ollut kuitenkaan semmosia väyliä, missä tätä olisi tarvinnut. Mä käytin sitten aika paljon PD:tä. Mulla oli kaksi erilaista PD:tä, ylivakaa, alivakaa. Tällä tuli avattua useampia väyliä, esimerkiksi mettässä 11 ja 12 ja sitten se avoin 15 päkkärillä. Semmoiseen sataseen vähän reiluun. 110 metriä asti menee päkkärillä tällä yleensä. Ja sitten jos on vähän enemmän tilaa, niin voi tietty heittää jotain näissä heittää, mutta eipä tuolla ole tullut oikeastaan yhtäkään sellaista heitetty. En heittänyt muuten varmaan yhtään antsaa kisoissa. Sitten pidempiin heittoihin, joita kyllä tuli heittyä aika vähän. Mulla oli 3 dessua, ei itse asiassa 2 dessua. Oli tämmönen keltainen Perustar dessu ja sitten oli tämmönen Innova Air Force dessu, tosi alivakaa. Tai se Air Force tosi alivakaa ja tää keltainen tavallinen. Mä availin dessulla aika paljon just ennen kisoja, mutta sitten jotenkin siellä kisoissa tuli semmoinen fiilis, että palasin kuitenkin noihin bosseihin, mitä mä oon aina ennen heittänyt. Bosseja mulla oli 2 tosi alivakaata mukana. Näillä mä en oikeastaan avannut mitään, tai nyt sitä väylää 18 ja 19 mä taisin pari kertaa tällä avata, mutta ei ne oikein onnistunut. Vähänkin kun oli tuulta, niin ne sitten flippaili yli ja sitten oltiin huonoissa paikoissa ja väylällä 20 mä en osunut siihen väylään millään, mä taisin heittää 3 vai 4 erilaista kiekkoa. Tällä Ecostar-bossilla, mikä on vähän vakaampi, tällä mä avasin esimerkiksi vitosväylän sinne ylämäkeen. Ja sit mä avasin tällä myös forella 6-väylän ja varin pari muutakin foreheittoa tällä. Tää oli vähän vakaampi siis. Ja tää oli semmonen luottokiekko, millä mä oikeastaan avasin aina, jos ei jotain syytä ollut, miksi avata jollain muulla. Plus sitten mun tää mutanttibossi, tää minkä mä oon Tapani Ruohoselta saanut, niin tällä sitten kaikki kun oli kova tuulta ja vastatuulta. Esimerkiksi parvitosen 16 avasin tällä joka kerta. Et siellä oli kova vastis, niin sai runnon silti täysin. Sitten mä heitin sillä oikeastaan 2 seuraavakin heittoa sinne ylämäkeen. Että kaikki missä vaan kovaa tuulta oli, niin tällä mä runnoin. Samaten viimeistä väylää avasin tällä, että pysyy sinessä. Sitten mulla oli vielä 3 PD2.
tällä super ylivakaalla PD2:lla mä heitin ykkösen avauksen. Ja tätä voi heittää niin kuin mihin tahansa tulee, ei ainakaan saa sellaista 80 pitkäksi, kun tämä ei lennä 80 metriä. Sitten tällä mun luottokiekoilla, eli toi vihreä oli itse asiassa vaan varakiekkona, tällä hakatulla CPD2:lla, niin tällä tuli avattua tosi paljon mettäheittoja ja pikkuhantsaa ja pikkuhyssejä ja kaikenlaista. Ja sitten tietenkin tärkeimmät kiekot täältä, eli Basic Jokeri lyhyisiin suoriin heittoihin, lähäreihin, lähinnä foralla. Ja sitten tietenkin kaksi putteria. P2, tämä punainen on vakaampi, vähemmän käytetty tällä kaikkia pitkiä antsaputteja ja tuulessa. Ja sitten perus mun luottokiekko, niin hakatuin jo tuollain sisäänpäin kuvulla oleva P2, niin tällä tietenkin kaikki putit sitten sisään. Laskeskeli siinä, että taisin heittää yhdellä kierroksella niin 13 eri kiekkoa forella. Ja sitten olikohan jotain 9 kiekkoa ja päkkärillä. Et tuli kyllä tosi paljon erilaisia kiekkoja heitettyä, koska oli tosi paljon erilaisia heittojakin. Se oli ihan mielenkiintoinen rata ja harvemmin tulee näin monta erilaista kiekkoa pidettiin väkissä. Tosin mulla on kyllä tapana sit pitää yleensä varakiekkoja. Oli mulla sielläkin niin Estonian Openissa, oli varmaan 5, 6, 7 kiekkoa enemmän silloin ensimmäisellä kierroksella. Sitten mä aina tiputtelen pikkuhiljaa pois, kun alkaa pelikirja selvityä. Sitten viimeisellä kierroksella on aina vähiten kiekkoa, koska mulla on nytkin ollut vaan, ei edes näitäkään kaikki, oli varmaan joku jo noistakin pois silloin viimeisellä kierroksella.